Hei, tässä on taas Sinifor YA:sta pitkästä aikaa. Ja tästä tulee nyt tosi lyhyt video, kuten kuulette, mun ääni on edelleen aika romuna. Se oli jo joitakin päiviä kokonaan poissa. Ja sen takia mä teen vähän kunnollisempia ja pidempiä videoita vasta sitten, kun tää ääni on kokonaan palautunut. Ja tässä on nyt ollut todella pitkä tauko. Mun on ollut ihan hirvittävän kiireinen tää kevät sekä työn että yksityiselämän puolesta. Mutta mä toivon, että nyt kun mä oon vihdoin viimein aloittanut kirjoitusvapaan, niin mä saan tehtyä teille kaikkia niitä pitkään suunnitteilla olleita videoita niin nyt tässä kesällä. Ja toivottavasti pian tulee myöskin tää syksyn kirjasatokatsaus. Se on mulle jo tekeillä, kunhan vaan ensin sitten tää ääni toimii kunnolla. Tän pikkuvideon aiheena on pääasiallisesti lomuvirtuaalifestarit, joita mä oon itse ollut myös puuhaamassa, ja se on myös yksi syy siihen, miksi täällä kanavalla on nyt taas ollut ihan kuolemanhiljaista. Lomuvirtuaalifestarithan oli myöskin viime vuonna, ja nyt kannattaa ihan todella äkkiä lähteä katsomaan näitä lomuvirtuaalifestarivideoita. Mä linkitän sekä tän sivuston että nämä YouTube-videot tähän tämän videon alle. Ja tosiaan, niin ne videot on nähtävissä enää vain ja ainoastaan 4.6. asti, eli aikaa ei ole enää paljon. Siellä on nähtävillä sekä viime vuoden videoita että tämän vuoden videoita. Mä oon tehnyt taaskin kirjavinkkaukset lastenkirjoista, nuorten kirjoista ja nuorten aikuisten kirjoista. Ja sieltä löytyy myöskin Hurmeen ja Syden taustatyöstä tämmönen Hietaniemen hautausmaalla kuvattu video. Ja mun täytyy mainostaa, että tänä vuonna festarien teema on tieto, ja siksi erityisesti taustatyö ja lasten tietokirjallisuus on näkyvillä. Tässä on mukana tämmönen Sami Järven aivan mahtava video siitä, miten kirjat inspiroi pelikäsikirjoittamista. Ja suositus myöskin Anniina Mikaman Myrryksen taustatyötä kuvaavalle videolle, joka on sit puolestaan tehty tuolla Seurasaaren maisemissa. Löytyy sit myöskin lasten tietokirjojen tekemistä valottavia videoita. Esimerkiksi Carlos de Cruz ja Vuokko Hurme kertoo työstään. Ja eräs video kuvaa myöskin sitten sitä, että millä tavalla syntyy äänikirjat. Ja Usva Kärnä, joka on lukenut äänikirjaksi Soturikissoja, niin kertoo työstään. Myöskin löytyy sitten kirjoja ja keskusteluita, muun muassa Siiri Enoranta ja Anne-Maija Aalto kertoo dystopia- ja utopiakirjallisuudesta. Ja sitten on myöskin tämmöinen mahtava lukemiseen liittyvä paneelikeskustelu, missä on mukana alan staroja, kuten Henrikka Tulivirta, Päivi Heikkilä-Halttunen ja sitten Juha Itkonen. Ja nyt, koska mun ääni on tänään niin heikko, niin en kerro teille tästä festariohjelmasta sen enempää. Ehdotan vaan, että menkää nyt joukolla äkkiä painelemaan klikkauksia näihin videoihin ja vilkaskaa ne ennen kuin ne poistuu. Ja toivottavasti pian nyt sitten taas kunnollisempia videoita. Heippa!